kiekon. Ja tällä hetkellä tilanne erittäin vahva ja onko siinä sitten tulossa jo seuraava maali. Ja kyllähän tuossa nyt kun näkyy, niin ainakin voiko sanoa ukkoa on kyllä siellä rajusti ja siinä on muun muassa Ondrej Pavel, joka saa nyt sitten Ilveksen pelaajalta oikein todella kovaa kyytiä ja saa maamieheltään Radek Gutserikilta sitä kyytiä. Taitaa tulla ensimmäistä kertaa, kun molemmille joukkueille tulee siitä rangaistus. Ja niin kuin näkyy, niin eivät veljet oikein päästä liivistä kiinni vieläkään, mutta siinä ryminällä, erittäin kovalla ryminällä, tuonne maalille kyllä mentiin. Radek Gutserik on Tšekin maajoukkueen pakkeja. Tässä vielä tuo tilanne, jonka Dominik Pavlat selvittää. Ja sitten noiden viimeisten velityksien jälkeen ohjataan ukkoja rangaistusaitioon. Oliver Suvanta oli siinäkin järkkäämässä vaan tilannetta. Pelaa mennään hyvin samalla tyylillä kuin Draisaitl tuo Rapakon takana. Ihan saman tyylinen pelaaja. Siellä on nyt Tšekki trio vauhdissa. Siinä on jopa Dominik ja Pavlatkin hetken aikaa vauhdissa. Ja sitten tulevat... Pojat tuli Tampereella asti painiin. Kyllä. Gutserik. Tappara 17, 2 minuuttia huitominen. Ilves